odotusta innolla? Odotan innolla sen näkemistä, kun kilpailijani autot on tien penkalla savuavina rauniona. Aiot tuhota ne? Totaalisesti. Voitto kotiin, hieno fiilis. Hyväs läjäs kaikki lopussa. Kyllä se kun tuhoa pääsee aiheuttaa ja vähän niinku tökkii sillai. Oli se kiva. Oli hauskaa. Ja vendetto jo syntyi ja tästä on hyvä jatkaa. Mitä ne annetaan anteeksi? Siellä tuli itse kunkin muutaman kerran tielle ja vähän näytti keskisormeja ja huuteli. Ja sä olit siellä poikittain yhdessä vaiheessa. Miltä se tuntuu, että olit poikittain? Niin, sitä mä itse asiassa ihmettelin. Siellä on niinku menosuunta kuitenkin merkattu. Ja jatkaan siellä silleen, morjes, mä teen toisen.